Yo, to babyn MC609 in the house, pizza. Räppitaito löytyy niinku olisi musta 609 talos, kaikki vena toimitusta. Joku riimit rustaa samalla kun bongi putsaa. Nyt seuraa pommitusta, enkä aio hommi kusta. Suomi räppistarat vois jo jäädä eläkkeelle. Pistän ne kontilleen ja paskannan vittu selälle. Enkä aio kysyä, et tykkätkö poika, kun niiden vastaukset ois pakko sensuroida. Kattokaa nyt pojat, miten aito MC hoitaa. Riimit aina biitissä ja flow sulaa voita. Anime hommat voi tän tahtiin oina noida samalla kun ruudulla piirrettyjä kakaroita. Tsiikadikki kovana, te kadotti linnast siitä haisevasta vankilasta. Palattiin takas siviilielämään, aloinkin melkein itkemään. Ne huomasta oltiin häipätty, niinpä ollaan maasta lähdetty. Ennen meitä kiinni saa kaikki jo historiaa. Ja siitä 50 senttimetriä ympärysmittana rukäsilymit valittaa kun on kyketty treemi. Tai sä teet kaksi ja kost mä teen viis. Jalkapäivät tosin jää toisinaan välis. Salil pelis, pelfit välis, kili treeni väli. Levy vitosta väliä, pakko toisto jeesi. Kutut salille mä viilesti nyökkään. Kun oot kumpammas penki, sinne kiireesti hyökkää. Sun tankos painoa välissä määrää. Ja kun se ei nouse, kysyn ootko varma, et sun pitäs olla täällä. Mun rahteelen tyytyväisenä ja mietin puntilla muka. Kun hiiri hiipi salilt pois, kuusi sukas. Loppuun asti fippi tykitys, kohtuu paska jäbä. Kohtuu surke räpäämään ja hima väpäämään. Kun mut lähtee pämpäämään, ei oo pelikaani turbiinis. Mut metriinen piinis, muutama magneettikenttä ja käy käytännössä kompassist. Tykitän nuuskaa huuleen, kun se vasta tulee. Ei kansi alkaa liikoja luulee, kun AP pistää psykoseen ja tulilee. Yeah, MC609, diagnoosi autismi.